Terveisiä täältä koronapääkaupungista, jossa nyt ovat astuneet voimaan uudet entistä tiukemmat kokoontumis- ja yleisörajoitukset, joista tosin ei enää ota selvää itse Sherlock Holmeskaan, puhumattakaan hallituksen ministereistä tai tapahtumajärjestäjistä. Mutta niin vain siinä kävi, että eduskunta joutui sittenkin kokoontumaan kesken kesäistuntotauon. Syynä ei kuitenkaan ollut korona, vaan Afganistan. Niittäin nyt sovelletaan ensimmäisen kerran kansainvälisen avun antamista koskevaa lakia ja siihen tarvitaan eduskunnan kuuleminen. Pienemmissä tapauksissa riittäisi ulkoasiainvaliokunta, mutta erityisen vaativissa tilanteissa tarvitaan koko eduskunta koolle ja siitä on nyt siis kyse. Erityisen vaativa tilanne tarkoittaa sitä, että sotilaallista voimaa voidaan joutua käyttämään, mikä suomeksi tarkoittaa sitä, että tämä erikoisjoukko saattaa joutua Kabulissa ampumaan. Nyt pitäisi enää tietää, onko Afganistan siirtymässä keskiaikaan vai suoraan kivikauteen. Nyt kun eduskunta joka tapauksessa on koolla, niin maallikko voisi tietysti kuvitella, että se voisi samalla hiukan säätää tartuntatautilain 58d-pykälää, jossa nyt hiukan onnettomasti säädetään kirjaimellisesti 2 metrin turvavälistä. Nimittäin jos tuo 2 metrin turvaväli muutettaisiin vaikka riittäväksi turvaväliksi sanamuodoltaan, niin silloin sitä voisi ohjauskirjeillä muutella sitä riittävyyttä vaikka kerran viikossa. Nyt nähdään sitten, että mikä on ohjauskirjeen ja lain suhtautuminen toisiinsa, kun tässä ilmi selvästi hallitus ja avit käyvät jonkinlaista sanasotaa, ainakin julkisuudessa, mutta sekaisin ovat kaikki muutkin näistä, kun Helsingin juhlaviikot, siis peruutetut Helsingin juhlaviikot, kutsuivat torstai-iltana ennen uusien rajoitusten voimaantuloa väkeä Senaatin torille. Käväisin itsekin paikalle ja siellä järjestysmies iloisesti huomautteli ihmisiä 2 metrin turvavälistä. Ikävä vaan, että nämä 2 metrin turvavälit ovat lain mukaan voimassa vain sisätiloissa. Ja sitä Senaatin tori ei kyllä millään mittareilla ole. Kulttuuriväen koronarajoituskapinan johtoon kohosi yllättäen kansallisooppera, joka sai kuin saikin neuvoteltua avin kanssa, että Kavalleria Rustikaa ja Pajatsoa voidaan esittää ilman 25 hengen lohkorajoitusta ja kansallisooppera saikin tässä pienimuotoisessa kapinan poikasessaan melkoista tukea kulttuurialan ihmisiltä ja muultakin yhteiskunnalta. Nyt jännitetään sitä, että kun Helsingin jalkapalloklubi aikoo myydä 5000 lippua ensi viikon euro-otteluun Istanbulin Fenerbahçea vastaan, niin saako sekin kansakunnan yhtä varauksettoman tuen tälle tapahtumalle. Suomessa on nyt rokotettu 50% niistä, joita tällä hetkellä rokotetaan ja miten se menikään, enemmistö päättää. Afganistanissa vastaava luku, siis 2 rokotusta, eli täyden rokotussarjan saaneita, on tällä hetkellä 0,56%. Pysykää turvassa.